Morjesta ihmiset, tänään pelataan bodycammia, mutta vaan hetken verran vähän koitetaan minkälainen peli tää on ja sitten mä teen ensi videon tästä bodycammista niinku kunnolla. Vähän vaan koitan nyt tästä, mennään suoraan videoon. Okei. Mitäs tässä? Gameplay, quality of life. Nyt ei ihan kerennyt. Hypätäänkö me suoraan niinku lentokoneesta? Vissiin. Hui! Pääsinkö mä taivaaseen? Mä siis kun mä näin tästä ekan kerran videon tästä pelistä, mä luulin, että oli oikeeta elämää, mutta se olikin peli. Kyllä tiedätte. Oi, saakeli. Mennään pikkusen ehkä laitetaan volyymeja pienemmälle. F:stä mä saan selkeästi flashlightin päälle. Siis mennään peliin. Tää pärjästä. Okei, tässä on joku sairas. No niin, sitten äijät mentiin. Hello, can you hear me? En tiedä. Ihan se hypätään. Moro. Mistä mun pitäis tietää, ketä mun pitää tappaa? Okei. Just mentiin. The last team standing wins. Auttais nähdä vihollisia. Sillä jotain... Joo. Eikä tappoi se. Ai saakeli! Okei, viimeinen äijä on tässä. Alkas tää uudestaan? Okei, tässä mulla on sentään tähtäin, niin meikä ehkä pärjää vähän. Okei, nyt ei kuolla. Mennään tonne noin. Äkkiä. Okei, elikkä miten mulla tää... Mulla on dash. Missä te ootte? Sinne kuuli. Mä en tiedä oliko se oma. Varmaan vihollinen. Ei mitään! Koitetaan tappaa pistoolilla joku aamulla revolveriin ja sitten ehkä tosta noin... En kai mä vaan tappanut omaa. Meikä sai sen. Tää on todella vaikea tää niinku hiirikontrolli tässä. En oo yhtään näkyvä targetti. Taisi saada se. Siinä oli! Nyt te kuulette. Täällä on vasta hyve. Sain äänittää kovalla. Yhtään haluaa. Siellä meni. Kuole! Tässä vaan bangata. En muista, en tiedä. Ei! Mikä tää on? Eiks tää semi-automaatti? Onko?
äkkiä tän. Se oli kyllä tarpeeksi tältä kertaa. Nähdään sitten ensi videossa. Moikka!